No niin, tervetuloa uuden videon pariin. Tänään pelataan Royal Thronein kenttä. Tehdään vähän erilainen video. Tämä on tämmönen Corse-vlogi-tyyppinen. Katsotaan vain kaikki lyönnit ja jätetään vähän höpöttelyä tällä kertaa pienempään rooliin. Tavoitteena lähteä 80 lyöntiä rikkomaan ja lyö mahdollisimman paljon raivia, kun se on meikäläisen heikkous, niin tulee nyt talven aikana vähän reenattua sitäkin. Ja kentän mitta on tosiaan 5600 metriä ja puttina toimii fixed puttiasetus. Aivan käsittämätön apua. Siihen se. Ei! Tämä lähti meneekö vaikeuksien kautta liikkeelle. Joo, veistetään Kyllä!
ole pöly, mutta baari se on. Kyllähän ne on, mutta osutaan väyliä, tärkiä. Joo, eli 9 reikää pelattu nyt ja tähän väliin haluan sanoa, että tein tommosen golf IG itselle ja alan sinne omaa treenipätkää ja näitä meidän yhteisiä treenejä ja pelejä päivittelee ja ehkä joskus jotakin golfilivejä, niin käykää ottaa seurantaa Instagramissa golfjope tai sitten Joonas Niinikoski golf, niin se löytyy sieltä ja painatkaa seuraannappia, niin helpottaa minun hommia. Mä laitan tuohon kuvaukseen linkin siihen ja yhden kerran löi raata kakkosella, eli nyt on kaverilta testissä tämmönen tailor-madein capra. Tässä on extra stiffi varsi, niin tämä vähän mietityttää mua, ostanko mä tämän, mutta nyt on ainakin kauan toivottu raata kakkonen, taikka mä pistin tähän vähän asteita lisää, niin tämä toimii raata kolmosena mulla. Niin lähdetään lyömään vielä toinen kerta ja katsotaan miten tämä toimii. Kannattaako mun kauppoja lähteä tekemään? Jos kannattaa, niin kertokaa, että niin paljonko tästä kannattaa tarjota, niin Tuomas ei sitten voi kiskoa multa ylimääräisiä rahoja. Ei. Se on kyllä hyvä osu. Se kyllä antaa heti palautteen sormuun. Mene. Kokila haise. Kyllä 80 alkaa tulee vauhilla vastaan. Unelma elää, onko kolme? Kyllä, unelma elää. Ei, se on alas. Siihen seis. Tunsi heti, että nyt on lavaa. 68.
tekee pöröjä samalla. Huonoa pelaa. Viimeinen väylä. Tähän jos pöydi tulee, niin se on silloin alle 80. Jos paarilla se levitään, niin se on tasan 80 lyöntiä. Jos olet tänne asti katsonut jo videota, niin harki ihmiset tätä tilatapin painamista, niin auttaa meikäläisen toimintaa täällä YouTuben puolella tosi paljon. Tasan 80 lyöntiä. Kiitos kun katsoit video ja seuraava video tulee joulun välipäivänä. Silloin pelataan Asko te irrallista haittatekijää vastaan reikäpeli 9 reikää.